Ohoho, kuka sinä olet? Olen Pizzapate. Pizza vai Kepponen? Kepponen. Yllätys! Soitanpa Faaraolle. Faaraolla. Ai. Pitää soittaa poliisille. Onko poliisilla? Pukki on kaapattu. Hei, nyt jätkät mennään. Lähetkö mukaan hyvällä vai pahalla? En. Kuole, valepukki. Pojat, pukki on kuollut. Mulla olisi täällä tämmönen tykki. Hitsin pimpulut ja oravan papana. Kaikkea mitä sanottu Oli voidaan hiljaa, syö pizzaa. En. Tarinan opetus. Poliisit eivät pidä pizzasta.